Miksi me tarvitaan tämmöinen teline, niin tämä on tavallaan alusta sen kaiken toiminnan organisointiin. Eli opettajan ei tarvi jatkuvasti hästätä kaikkia sinne sun tänne, vaan lapset oppii systeemin ja tietää, että tehtäväpoluilla edetään loogisesti numerojärjestyksessä. Mun kokemus opettajana on se, että tämä on tuonut huomattavasti työrauhaa meidän luokkatilaan. Mulla on iso ekaluokka, 24 oppilasta. Mulla on suuria persoonia, vilkkaita persoonia ja ne ihan selkeästi tarvitsee välillä sen pienen hetken, että ne saa tehdä jotain muuta kuin annettua tehtävää siinä omalla paikallansa. Ja jotenkin se työrauha on entisestään siitä kyllä parantunut. Ja se oli aika hauska, että samalla viikolla kun tämä teline tuli, niin 7 oppi lukemaan. 7 jotenkin kaikki kymppiparit, kaikki muut matikan asiat loksahti paikoillensa. Jotenkin se kaikkinensa semmoinen ymmärrys ja oivallus niin parani ja helpottui tosi monella oppilaalla. Minusta tässä telineessä niin huomionarvoista on se, että ekana saattaa tulla mieleen, että tämä on ainoastaan vilkkaiden lasten juttu. Että okei, no niin, nyt saadaan vilkkaat pysymään sitten tyytyväisinä, kun ne saavat purkaa energiaansa ja sitten taas jatkaa tehtäviä. Sekin on totta. Mutta syksyllä, kun mä aloitin tämän ekaluokan kanssa, niin tässä oli hyvin erilaisia. Ja toki edelleenkin ovat hyvin erilaisia nämä oppilaat. Mulla on näitä vilkkaita, motorisesti levottomia useampi. Mutta myös mulla on muutama semmoinen hyvin arka, hyvin hiljainen, ehkä jopa vähän vetäytyvä. Ja tuntuu, että vaatii paljon, että alkavat omaehtoisesti kertomaan opettelemaan mitään asioita. Mutta nyt kun meillä on tämä teline ollut, ja nämä aremmatkin oppilaat ottavat ne askeleet pois sieltä omalta paikaltansa, käyvät tässä telineellä tekemässä omia valitsemiansa juttuja ja palaavat sitten, niin huomaamattaan he tulevat ja ovat niin luokan edessä ikään kuin esillä, vaikka kukaan ei kummemmin kiinnittäisikään heihin huomiota. Niin on huomannut, että tämän telineen myötä nämä aremmat oppilaat on rohkaistuneet. Niiden ääni on paljon kantavampi. Ne paljon rohkeammin kysyy sitten opettajalta apua. Eli ei pelkästään niiden levottomien juttu, vaan myös niiden arkeen juttu. Että tämä teline vastaa hyvin erilaisiin tarpeisiin ja edistää hyvin erilaisia asioita riippuen yksilöstä. Ja se, mistä meidän luokka tykkää tosi paljon, on tämä ihane hiljaisuuskello tai keskittymiskello. Oppilaat tietää, että kun kello alkaa soimaan, niin silloin opella on sitä oikeasti tärkeää asiaa. Että mun on ihan turha yrittää omalla äänellä päästä oppilaiden äänien päälle. Mutta ne tietää, että kun kello alkaa soimaan ja mä näytän lisäksi toisella kädellä merkkiä, niin ne alkaa pukkimaan toinen toisiansa, että kello soi. Ei me montaa sekuntia, kun koko ekaluokkaa aivan hiirehiljaa ovat valmiina kuuntelemaan ohjeita. Eli mä vakaasti uskon kyllä siihen, että kun se lapsi itse saa omaehtoisesti ja vapaaehtoisesti ja itseohjautuvasti käyttää omiin tarpeisiinsa tämän telineen tarjoamia asioita, niin semmoinen lapsella tulee jo itsellekin se halu, että se haluaakin sitten käyttäytyä sillä tavalla, kun erilaiset ryhmätilanteet vaatii.
Sen lisäksi, että Leado tuo oppilaille paljon hyvää, se tuo työrauhaa, mielekkyyttä, sopivan kokoisia haasteita, fyysistä hyvinvointia ja se tukee myös henkistä hyvinvointia, niin se tuo myös opettajalle valtavasti hyvää. Eli opettaja voi itsekin käydä päivän aikana kuntoilemassa ja pitää ihan siitä omasta kehostaan huolta silläkin lailla, että huolehtii sen tukirangan siellä. Käy muutaman kerran roikkumassa, niin se pelastaa jo paljon. Ja kun opettaja avaa suunnitelmat, niin se poistaa opettajalta sitä jatkuvan kiireen tunnetta ja riittämättömyyden tunnetta. Itse koin, että mulla luokassa vapautui kädet just niiden tueksi, ketkä eniten tukea tarvitsivat. Ja toisaalta se vapautti minut myös siitä tunteesta, että olisin ikään kuin jarruna joillekin oppilaille.